Tulee dansku eteen, muut juoksee laidat täyteen. Korille. Paini pallo, hei. Niin meni. Daniel, Matias, toinen Daniel. Missä oli painepallo? Painepallo. Oma pallo. Jomia, Akseli, töihin vaan! Matias Aalto. Vaikeammaksi Samppa. Pallo. Kassi ja Johannes, miten päin teidän pelaatte? Okei, hyvä. Kassi, ota 4-2 vaan sieltä. Hommissa Akseli, pallon paineessa ja hommissa Samppa. Kato. Näin. Onni. Vasen jalka eteen. Kassi, pidä se vaan sen 4-2. Hei. Samuel. Daniel. Heti kun se teet näin, se jäät jälkeen ja toi loppu. Akseli, syötkö vaikeammaksi meillä? Eteen, vasen jalka eteen. No niin, isosta, missä on isoin tila? Missä on isoin mahdollinen tila, Akseli? Missä on isoin mahdollinen tila? Ja jatka vaan. Aapeli! Iske, tule eteenpäin! Tää laita missä on! Sä oot ihan oikees laita. Mistä painot? Tää on hyvä Akseli, hyvä Samppa. Pallo käteen puolet kentästä. Liikutaan. Töissä Johannes. 10. Mennään vaan. Tuossa Aapeli Daniel, pelataan Aapeli ylös tästä. No niin, löydä omia jo. Kolmospelaaja avaa, Matias avaa. Pelataan suoraan tästä, Aapeli ylös. Lähempänä vaan Akseli, lähempänä vaan. Eteen siihen. Kova. Pelaa uudestaan. Pari. Muista näyttää laitapelaaja paikka tästä. Hasse! Kelle se vaihtuu? No niin, meidän koria kohti tuleva liike, niin anna kontakti Akseli. Kontakteja Miko. Hyvä Akseli, apuja Akselille. Mennään vaan! Teille ei tarvi nyt syöttää paljon. Hyvä valinta,
Dansku. Puolusta. Tuleva ylivoimaan. Spurttaa Dansku. Pysäytä pallo, pysäytä se. Pysäytä. Revitä se pallo, hei. 3 sekuntia viimeistä. Puhetta, kenen pelaajat? Keskustaa. Koitse. Tulevaa, ylivoimaan. Jerry ja Daniel eri lailla, Jerry yli. Jerry tänne yli. Kasse! Ämpänä Kasse! Jerry heittää vaan. Antoni pallon puolella. Hommissa vaan, Jimi, hommissa vaan! Takka on jo yli pelattu. Seuraava pelaaja. Niko tänne. Ämpänä Kasse lähde! Mennään vaan Johannes, auta Johannesta. Otattiin Johannes ja Korille. Hyvä Johannes. Tulla, pärjäät. On se ok, Niko? Joo. Mikä siellä on? Istu tää. Käsiä Jimi siellä töitä. Hyvä Johannes, hyvä Jimi. Autetaan Johannesta juoksumaan leveällä. Töihin vaan Akseli, töihin vaan Kasse, töihin vaan Jimi. Käsiä. Liike, Jerry vastaa. Takauvi liike, jos on ylipelattu. Liike vielä, Jerry. No vaan. Puhe Johannes. Korille. Ja veivaa yhtään. Johannes, nyt jos pelaa juoksee sinne, niin puhuu, eiks niin? Varoita vähän niitä, jos se otetaan screenejä. Sitten on Akseli ja Kassen vastuulla on se levypallo, 3 muuta etsii ensimmäisen kontakti. Jimi viereiseen, Sampo viereiseen, Johannes heittäjään kontakti. Vielä 13, hei. 41. Jimi. No niin, meidän päätyy. Iso tila, miten iso tila me löydetään. Mennään aikaa. Syöttämällä 3 sekuntia. Aapeli, jää ympäri. No niin, töihin vaan, let's go, töihin vaan. Jimi, koeta päästä siihen, ei tarvii juosta sitä syöttöä koko ajan poikki, niin koeta päästä vähän lähemmäksi siihen syöttöön. No niin, pyydä vaihto tuolta tuomarille. Jerry vaan. Pitää käyttää vähän ääntä, kun mennään kentälle. No niin, Jimi tuolla. Nelosen paikka. hyvä niin.
valmiina, pelaa vähän syöttölinjaa. Lähempänä Kasse omia, lähempänä omaa. Kontaktia pallo. Täydet hei sinne. Jalat on liikkeessä. Jimi ja Sampo, me halutaan juosta niinku täysin ylös, että me jäädä siihen yksi leveeseen, yksi voi mennä keskelle. Nyt on iso tila. Niin iso tila, Jimi, kun kentältä löytyy. Tai Johannes, hyvä kommunikoida. Omille. Mä voin vaan hei. Hyvä virhe. No niin, hei punaiset. Nyt ei ole mitään syytä, miksi me syötte sitä palloa koko ajan vihreä paita sinne. Häh? Sampo, vaihdetaan. Taas ymmärrän. Otetaan pallo ja heitetään se vaan niin. Kunnon syöttäjä. Oman korin välissä ja töissä. Pistä pallolle vaan paine. Lähemmäksi omaa. Älä syötä sinne vastustajalle! Kasse, lähemmäksi omaa, että syöttö olisi vaikeesti. No nyt pallon paineeseen, Niko, pallon paineeseen kiinni. Nyt takaoveen, jos se juoksee sinne skidjalle. Koko ajan jo. Takaovien ryhmä. Mennään vaan. Hei, nähdään pallo hei. Matias. Töihin. Jos pelaat ylös pelin, sun pitää tuottaa laitais, niin. Palopaineessa siellä Niko. Kasse yli, vaikka tästä seuraava, lähemmäksi Kasse. Jatkaa. Kato kun tulee linjalle, takaoville. Niko, oli todennut, että on vähän töissä. Yksi puolustus tulee vaihtoon, sinne jatkaa. Levipallo. Rauhoituu. Aapeli ylöspäin.
tila. Kimi etsi iso tila. Edessä. Palloa kohti Daniel. Hyvä jätkä. Hasse vielä. Okei, täysiä. Purttaa, Daniel tuli. Niko, poimitaan jo. Auta akselia. Palloinen. Niko, se on syöttöpäin korille asti. Tätä optiota meillä ei oo. Emi ylös! Daniel, kuuntele minua. Samuel! Töissä Samuel, hyvä! Töissä Akseli, peliasentoja töissä! Seuraa Sampo omaa, peliasentoja töissä! Sitten taas 3 pelaajaa pitää löytää eka kontakti. Akseli ja Niko teidän vastuulla levypallo. 1 heitto Mikko, hae se levypallo. Täysiä hei, täysiä! Palloliike! Mikko hakee sen pallon, muut juoksee ylös. Jimi ylös, Akseli ylös. Sampo ylös. Samppa. Joo, ylös ja iso tila, hyvä. Lähde isosta tilasta nurkasta, jotta sulle voisi syöttää. Nurkasta pelattava. Vasta puolustusta. Nurkasta pelattava. Vasen jalka eteen. Nurkasta pelattava. Hei, levypallo. Tässä 3 sekuntia. 4 sekuntia. Aikaa isosta tilasta 3 sekuntia. Hyvä leikkaus, Jimi. Ei mitään pekki oloskaan. Daniel, näytä mulle sun kropas se kohta, mihin se kontakti tuli. Näytä mulle. No niin, onko se virhe vai eikö se ole virhe? Se on lätkä. No niin, pelata. Pärjää siinä edessä. Lähemmäs, hei. Painostaa nyt palloa. Hyvä leikkaus. Moni tekijä Samuel. Juoksi. Matias tuli. Jimi. Jos se kupellaan tää, niin anna olla. Juokse täysin alas, auta joukkuekavereita. Eka kontakti, hei! Kontaktia kun tulee meidän korille! Täydet Jimi. Poikki!
No niin, hommissa jo, hei hommissa jo. Peliasentoja, Jimi Sampo, peliasentoissa. Let's go! Johti, hei. Daniel Farin. Nyt vastuus. Daniel, mikä paikka? Ykkönen vai Maria? Ei, se on Skoppi. Johannes ei epäile niinku pallon maahan, eiks niin? Vaan niinku epäile, että koittaa liikuttaa sitä, jos se on mahdollista syöttämään. No niin hei. Siellä on Kassi ja Sampo. Kato, kela vaihtu. Löydä jo, Sampo, missä sun ama on? Sampo, taitaa olla 44. Johannes, missä sun ama on? Johannes 42! Johannes 42! No niin, töissä vaan Akseli, töissä vaan. Korjaa välissä. Ei käsillä, jaloilla töissä, Mikko. No niin, puheessa töissä Johannes. Jalat töissä. Suuntaan! Hasse Sampo! Hyvä puolustus Sampo! Puolustus! Aikaa, vielä iso tilaan! 10 upea maltti, täydet! Daniel leikas, meille antaa se. Oli kiva, että pidin aika lisän ja erikseen annoin sulle ohje. Noniin, tule vaan. Hyvä. Noniin, jatketaan vaan. Töissä vaan Johannes. No niin, tää oli Johannes hyvä. Vielä Johannes töissä. Anna uudestaan vaan. Vielä Johannes töissä. Aapeli etupuolella. Kovempaa tilanteisiin. 3 kertaa tuli niskaan silloin niskaan. Täysin jalas.
hommissa vaan Jimi, valmi ole yli siinä Jimi. Kädet auki vaan. Yksi siellä. Yksi vastaan, yksi voittaja. Hyvä Kasse, hyvä levypallo. Jimi on juoksemaan leveellä. Aiku upea. Hei, kuka puolustitte hei? Parempia peliasentoja Johannes, parempia peliasentoja vielä. Hyvä Kasse on Akseli. Keskemmälle. Sä oot liian laidassa, täällä on sivuraja vastassa. Joo. Akseli. Vaihto. Akseli. Kuvaajana. Henkilökohtainen. Aha, ja näyttäisi ihan kiva, kun ihan vähän aikaisemmin. Jos mahdollista. Aina Jaanis. Sano vaan Mikael. Äskellä vaihtuu. Pistää paremmin. Aika paljon paremmin. Nimi tänne kadulla. 5-1, 4-2 ja Sampo 3-1. Nimi 4-2 vieressä. Lähemmäs vaan Sampo, lähemmäs vaan siihen tilanteeseen. Hommissa vaan Sampo, hommissa vaan Mikko, käsi auki. Hyvä Jimi. Kasse. Lähemmäksi omaa. Saarinen, Samppaa lähemmäksi omaa. Mikko lähemmäksi omaa noissa tilanteissa. Hyvä valinta Mikko. Joo, heittelemään. Tonne suuntaan. Kuka puolustaa tätä? Nimi. Kodin tekijöitä sen jälkeen. Daniel tänne päin! Apuasemaa hei. Okei, hyvä liike Mikko. No niin, töissä Akseli, töissä Kassi. Lähemmäs vaan omaa, lähemmäs. Pyydä takas pallo. Ei voi. Kädet yli töissä vaan. Ihan hyvä ajatus. Täydet alas Saarinen, täydet! Hommissa vaan käsiä auki. Peliasentojen kautta, hyviä peliasentoja. Kädet irti Akselia, hyviä peliasentoja. Ei tarvitse käsillä puolua. Korjaa kohta hei välillä. Hyviä peliasentoja. Kerran laittaa vaan. 10. Hyvä heitto. Nosta. Pidä tästä päätä pystyyn. Hei, ota haaste vastaan. Hieno se. Täytä vaan toinen laita Sampo, että sulla voisi syöttää sinne. Ne itse pelattavat sinne. Akseli tekee vaan, Mikko hoitaa sen kentällä.
Töihin vaan Mikko, töihin vaan. Töihin vaan Akseli, töihin vaan. Just töihin, hyvä tässä. Nyt ollaan vähän seurataan, mitä se oma tekee. No niin, mennään laajasti. Kova poos, hei. Let's go. Täydet alas, kaikki alas. Levi palloa vaan. Tuli vaan jo, ei takaa. Pallo kiinni, hei, pallo kiinni. No niin, töissä vaan, hei, töissä vaan. Soria kohti vaan. Hyvä ajo. Sisään vaan noita, Matia. Sisään vaan noita. Liike Akseli, tää on oikein mennä liikuttanut vielä. Hyvä liike. Täydet alas Akseli. Syöttöä vaan tosta Matias, hei. Äkkiä posta. Levi pallo. Täysiä korille, hei. Juokse ohi, hyvä. Kädet auki. Korille, tosta. Ja liittaa palloa syöttämällä. Akselikä hakee vaan. Kova. Liikkaa Akseli, jos siinä on vieressä joku auki, niin liikutaan syöttämään. Aika lisää. Onko joukko vedetään? 5-1. Matias, pidä se 6-4. Vedän 3-1. Tseppiä honkaa. Töissä vaan Akseli ja töissä vaan Jimi. Sampo töissä. Hyvä Paulu. Vaikeuta ensimmäisen. Liike. Takaovi, mene vaan. Hyvä. Daniel tulee. Jatka Eemi liikettä. Noin. Hyvä hyökkäys. Oli hyvä ajo, häkki vaan. Haasta, ei tuohi. Älä jätä pallollista. Pallo, hei. Hyvä syöttö eteenpäin. Töihin vaan Jimi. Töihin Akseli. Jalalla töitä. Kädet on vaan auki. Jalalla töitä. Ohjaus Daniel. Aja vaan. Hyvä heitto oli. Pitäis kerkee hei puolustukseen nyt. Nyt yritetään ehtiä puolustukseen. Nyt on meidän puolustusvuoro. 31, kenen on? Ei tuohi. Pois asenne. Kenen on 7? Jimi, kama.
Noniin, Täydet Samppa syötöstä. Täydet Hyvä viimeistely. Että voittaa tilaa. Ensimmäinen pomppu menee suoraan kohti koriin, sä oot hävinnyt tilaa. Että voittaa tilaa. Kela vaihtuu. Hyvä kommunikointi. Matias pelaa nelosena, toi Mantere. Okei? Kakkonen, Eri kolmonen. Tansku ykkönen, Kapita. Se on aika tärkeä rooli. Ja sitä pystyy hyvin tekemään. Työskentelemään vaan. Täällä ei ole enää. Matias tuli vastustajalle. Mukaan Täydet. Okei, täydet. Täysin alas. Matias. Korjako. Hyvä hei. Täysin alas, hei Samppa, täysiä. Hyvä. Syöttösuuntia, liikutetaan palloa syöttämällä. Aika upea syöttö, Sampo. Porille asti. Täysin alas, kaikki alas. Korjaasti. Oli hyvä ajo. Syöt palloa. Hei, anna syöttösuuntiin. Nyt koko ajan meidän pitäisi nyt syöttää, niin syöttämällä liikuttaa palloa. Onko se takaa? Onko se tosta vai? Joo, se on se vihreä. Joo, eli ei saa palauttaa. Samppa ylös, täydet ylös, ei saa palauttaa enää. Hei, jos sä otat kaveriin tälleen kurkuskiin, se on kiinni. Eiks niin? Sun ei tarvii juosta sen. Keloilla. Joukkue vedet täynnä. Okei, vapaa. Vai 4 joukkoja? 5. Okei. Hyvä. Oli levipallossa. Joo, tässä meillä on aikaa. Tuossa syöttösuuntia kaverille. Tässä meillä on aikaa. Sitten on taas töissä. siellä. No niin, hyvä Sampo. Jalat töihin Akseli. Ei ole käsiä ollenkaan siellä. Jalat töihin. Missä Mikko siellä? Matias pallo, pyr. Hyvä. Peli asettaa Samppa. Sama 1. Peli asettaa. Jerry juossut omaa pelaajaa kiinni. Hei, toi on just se mitä mä asetaan. Ei vaan. Imi, nyt pitää korjata, että meillä löytyy kontaktia, että meillä on hyppykilpailussa täällä, vaan nyt kontaktia ja sitten levypalloja. No niin, aivan. Ja vielä vaan se, että se niinku... Täydet eteen. Peruspelaaminen, aapeliliike. Hyvä Sampo, vielä Sampo. Käänny.
Omaan kiinni, Jervillä helkkaa, missä on? Anna omalle tauoa. Pallo kiinni! Hei, Jimi, kävet irti ja stoppeja. Kävet irti pakista ja stoppeja. Stoppeja vaatsi. Taas töihin, jalat töihin. Haavoitella lähes. Käytä kiinni. Pudostaa vaan. Oma Mikko juuri näin, missä on vaan. Hae se pallo. Tässä Jimi. Ja aja. Hyvä. Hyvä poukka. Hyvä! Oi. Hei, Aapeli ylös, eli Daniel ohjaa. Korja. Aapeli ylös. Tapa edessä. Hyvä liikesampo. Hae se! No niin, hyvä jätkä. Täysiä akseli. Pallo kiinni vaan. Hyvä. Heitä. Toi puoli. Aapeli ylös tästä. Takaovi Dansko! Siihen. Hyvä Mattias. Taaksepäin! Ohjaa kovan ääneen! Dansko auki. Tarvi vastustajalle. Oman kiinni meidän puolustus. Kenen on seiska tuolla? Täällä on hirveästi vapaita pelaajia. Ei on. Täydet alas! Keskemälle Dansko! Meni vaan pyörimään vaan. Hyvä duuni, Mikko. Seuraava tilanne. Sama homma jatkuu. Missä oma? Vie koriin! Nouse vaan. Vielä hae! Taaksepäin! Rauhoita. Noin. Hyvä Dansku. Tuolle koriin. Suora muutos. Hyvä tulee Mikki. Täysiä, Saarinen, täysiä! Sama Mikko, pelassa lähelle. Hyvä Mikko. Hyvä duunia. Mene kohti koriin, 2-1. Noin. Hyvä syöttöä. Tehnyt. Omaan kiinni, hei. Missä oma pelaaja? Seiska, kenen on? Hyvä Dansku. Kuka puolustaa seiska? Sinä. Siihen kiinni. Omaan kiinni. Vaihdetaan. Ei!
saa. Upea puolustus. No niin, let's go, teissä Akseli! Teissä, yli se väliin! Linkuvaa, apeli levitään! Neljä vaihtoa. Kontaktia Sampo toiselle puolelle jo, Hyvä Sampo. Tässä on taas aikaa rakentaa. Pallo kohti Jimi, pallo ohi. Vielä keskustaa. Tälle aikaa rakentaa. Hyvä. Hyviä peliasentojen kautta vaan. Tälle aikaa rakentaa. Loppu kohti koriin. Daniel, pallo korin puolelle. Korin puolelle. Edestään. Nousi ylemmäs. Koluttaa. Hyvä. Upeeta jätkä. Kaikki hyvin. Saa. Seuraava tilanne. Akseli on siellä. Palopaineeseen Akseli. Käden noukku. Akseli, vaihdetaan. 64. Vai? Let's go. Juosta. Hei, kontakteja kun tulee 3 sekuntia. Saatko kontakteja?
Taaksepäin. Syötä! Hyvä taistelu vaan! Ei taapeli! Täysiä alas! Kaikki! Täysiä! Aja! Liikutaan. Ei pallo maalia herkästi. Ei vaan Niko, ei ole ristoja, on vaan töitä. Hei, kova pois! Tilaa jostain aikaa. Kaikki juoksee! Hyvä idea. Jatka, Danko! Samppa, nyt pitää vähän parempiin peliasentoihin päästä ja näyttää korin tekijältä, jotta syöttö ei ole poikki. Tuo on ihan oikea ajatus syöttää tohon leikkaan. Hyvä pois! Ei vaan Sampo ylös, Akseli kassi. Täysiä! Kimi! Tää on korille asti. Laitetaan syöttö ulos, eiks niin? Nyt ei oo näitä niinku välimallin ratkaisuita oikein, vaan nyt ollaan korille asti. Jaloilla teihin, Akseli, Ylivoima 2-1. Poikki! Kori! Hyvä, peruspeli! Liikku! Hyvä Eemi, hyvä ajo. Nosta, omaa kiinni, hei! Missä oma on? Hyvä liike, on viimeistynyt vielä, hyvä liike. Peruspeliin! Jani Lauki! Nurkka, isoa tilaa. Akseli, isoa tilaa. Alla kohti, Eemi! Hyvä, Mikko. Tää oli hyvä passi, Imi. No niin, töihin vaan. Näin, liikutaan. Vielä liikuu. Eemi tuli. Ei hyvä! Poikki! No niin, hei, isoista tiloista. Hei, meidän pallo. Etsi niin isoa tilaa, kun kentällä on vaan tarjolla. Hei. Etsi isompaa tilaa, Jymi. 4-1 kiinni. Hei vaan. Pyöri vaan. Hyvä oli. 7. Mones joukkojen verran. No niin. Peli pyörii. Jani pyörs nyt spiinissä. Aktiivinen ottaja. Tulee meidän korille.
Peruspelaaminen, peruspelaaminen, peruspeli. Peruspeli vaan, ei minkään kiire, ei. Ei minkään kiire. Aika lisää. Akseli siellä, akseli! Alempana vielä, Oota jokainen sisään.